ole hurraa huutoja alkukaudesta aiheuttanut. Yli tämän ensimmäisen erän lopun pääsee Kalpa ylivoimasta jauhamaan. Kasper Simon Taivala, Fontään, Oliver Kapanen, Aleksi Klemetti, sitten Kapanen pelaa kulmaukseen, Simon Taivala. Ja näin lähtee iskemään sitten Grannila toiseen suuntaan ja ohjaa kiekkoa päätyyn. Colby Sissons. Ja sitten Opa. Ja sitten Oliver Kapanen pelaa eteenpäin. Mäenpää jatkaa vasempaan laitaan. Klemetti, Sissons, Benjamin Korhonen. Kulmaan tulee kamppailutilanne. Kiekon ottaa Klemetti, nousee maalin edustalle. Ja räpylä kättä lyö väliin sieltä. Maalivahti Harvey ja jälkipelit perään. Täällä liikkeelle seuraavaksi. Menee ja tiedä mitä on sitten täyttyvät. Mutta tuo siis asia, missä liiga haluaa pitää tiukkaa linjaa, tuo rasistinen kielen käyttö. Colby Sissons viivalla. Sen jälkeen päätyy Samuli Piipponen. Almari kulmaukseen. Oliver Kapanen. Benjamin Korhonen kääntää maalille. Klemetti haltuun pelaa maali edus. Nyt on maali pois paikoiltaan. Klemetti yrittää jälleen nykyisen joukkuekaverinsa Braden Burkin kanssa. Sen jälkeen vielä Harvey. Lukko vasta hyökkäykseen. Patrick Westerholm kuskaa kiekon alueelle. Ja siitä Pontukselle siirto viereen. Oliver Kapanen taustalta pääsee nappaamaan kiekon. Ja sitten hiljalleen Stefanus Lekkas ottamaan kiinni. Näyttää merkkejä mielestäni, että maskiin kypärään osui peliä. Ei puolettu poikki, Kanter toiseen suuntaan. Oliver Kapanen yrittää sieltä. Hugo Galle. Vauhdikkaasti sattuu ja tapahtuu pelissä. Sieltä Kanter ottaa mailastaan vapaaksi ja sen jälkeen pistää hyrrää pyörimään maalin takana. Stenqvist ja jälleen Kalpa aktiivisella otteella. Hyvän blokin ottaa siellä Kantner, Galle, Westerlund, Kantner. Tuomas Kiiskinen kulmauksessa. Ja Kalpalla kova haku nyt päällä. Lätty viivalle, Galle menettää taas läpi ajo paikka lukolla. Ikonen nousee, ampuu, Lekkas kestää. Heittää persuksilleen, mutta kiekko on hänellä alla, peliä ei puoleta poikki. Kiekko tulee takaisin pelattavaksi. On hurjaa menoa, päästä päähän mennään ja lukkolaiset pääsevät ylivoimahyökkäyksiin läpi ajoihin. Et cetera nyt kirjoittamaan jatko-osaa siihen myös. Tällä kertaa Sissons vaikeuksissa viivalla, mutta tällä kertaa ei Lukolle sentään läpi ajo tilannetta tulee. Colby Sissons karros oman maalin taakse, avaa eteenpäin Matias Kantnerille kesken viime kauden Kalpaan liittyneelle pelaajalle. Oliver Kapanen pääsee laidasta ja nyt tulee Kantnerille tilaa. Kiiskinen oli yksin maali edustalla, ei saanut syöttöä perille. Ja sitten kokenut Kalpa-kapteeni Tuomas Kiiskinen pistää jälleen hommaa pyörimään. Colby Sissons ottaa kiekon, vippaa viereen ja Kalpa Aleksi Elorinne ajaa maalin taakse seuraavaksi. Yleensä ennen kaikkea Elorinne puolustusosaamisesta tunnetaan, mutta tässä Kalpan kakkoserää vähän pelipaikattomassa pelissä pääsee myös hyökkäystaitojakin Elorinne ja kumppanit näyttämään. Patrick Westerholm ja sitten Braden Burke ja kiekko käy kesäohjeita. Dieksola pääsee saman tien aloituksesta nousemaan. Sen torjuu Lekkas kulmaukseen. Sitten Tuomas Kiiskinen pelaa laidan kautta eteenpäin ja kilpajuoksu alkaa. Oliver Kapanen. Siellä oli Kanter menossa keskikaistaan, mutta ei saa syöttöä kohdilleen. Tuukka Dieksola haastaa Kalpa-alueelle sisään. Tämä pääsee katkaisemaan. Lukko ja Kalle Ervasti. Mut joo, kyllä se vitonen ekassa erässä, niin se oli vähän aistittavissa, että joku tätä peliä ei haluta hävitä. Sebastian Repo.
Ikonen pelaa kiekkoa eteenpäin. Tässä Julius Mattila. Mutta täysin auki peli vielä molemmin puolin. Mattila antaa syötön viereen Repo ja sitten Brook. Julius Mattila viivalta pyöräyttää. Ei pääse Lukko ohjaamaan, mutta saa paineistuksen aikaiseksi. Sebastian Repo. Kainulainen pelaa päätyy. Brook kääntää maali edustalle. Siellä on ahdasta. Oliver Kapanen. Kova paine kimppuu Lukolta. Se onnistuu. Lukko pääsee nyt tällaista kunnon toisen erään paineistusta pitämään yllä. Harri Kainulainen. Joshua Brook kääntää maali edustalle. Ja siihen hyppää Panterin tavoin maalivahti Stefanos. Erässä laukaukset ovat menneet tasaisesti 12-11. Avauserä tulosta. Ja edelleen Kalpa ottaa kiekon. Oliver Kapanen ampuu ja sinne joutuu Harvey pitämään kiekon itsellään. Aloitus Lukko päädyssä. Kyllä erikoistilanteessa tänään isoa eroa joukkueiden välille. Oliver Kapanen vahva viime kausi hänelle jo alla ja tuleeko tästä sitten sitäkin kovempi kausi, sen aika näyttää. Armeija toki pikkuriesana Kapasella taustalla ollut. Sebastian Repo ylittää keskialuetta. Linus Nyman kiekkoa päätyy. Repo vastaan Elorinne. Ja Kalpa jälleen ensimmäisenä kiekkoa. Oliver Kapanen tekee töitä. Repo saa pelattua viivalle Stenqvistille. Ja näin Lukko saa pakkopelissä jauhamaan. Böök. Ja sen jälkeen Stenqvist hakee ranteella vetopaikkaan. Kiekko pomppaa sinne pelattavaksi. Uudemman kerran. Braden Böök asettaa ampuu. Jälleen ei ollut valmiina Lekkas, että mistä kiekko tulee. Böök. Viimeiset sekunnit jäystää. Repo ampuu ja Benjamin Korhonen blokkaa. Ja sitten vielä Böök antaa poikittain maali edustalle Grannila. Tolla siinä Kalpan poissaolijoita viime kauteen nähden. Kalpa puolivälierissä Lukon tavoin tippui, kävi kyllä kiihkeän kapinan seiskapeliä myöten Lahden pelikanssia vastaan tuolloin. Toki iso muutos se, että Tommi Miettinen on nyt Turun Palloseuran päävalmentaja Petri Karjalainen vastaa Kalpan päävalmennuksesta. Tästä Stenqvist kääntää kiekkoa luukulle. Tuukka Tieksola toiselta puolelta. Ja sitten Kalpa väliin ja laidan kautta pelaten. Vähän pilistyyliin laitaa hyväksi käyttäen. Yrittää pelata Kalpan kantteria vauhtiin, mutta ei tule perille. Nyman. Nyman pelannut nyt Westerholmin veljesten kanssa. Ja Kantnera Veselle Vitoselle. Ja tästä syöksytään sitten loppuratkaisuun tästä pelistä. Kolmannesta erästä ainakin. Braden Böök ohjaa kiekkoa päätyyn. Julius Mattila vastaan Jesper Mattila. Siellä 6 minuutin erotuksella toisistaan syntyneet Mattilan veljekset kamppailemassa maalin taustalla. Äpti ja siinä Mattilan veljekset on maalin edustalla seuraavaksi. Tuomas Kiiskinen toinen aloittamaan. Mutta Räsänen tänään aloituksissa. Nyt Lukko ja Kainulainen pääsee aloituksesta kiekkoon ja pääsee keskialueelle. Matthew Abt rynnistää, painaa kiekko päätyyn. Ja siellä katselee jo maalivahti Harvey. Ja nyt ottaa Lukko maalivahdin pois maaliltaan. Seuraava kenttäpelaaja Fontaine hyppää kaukaloon. 6-5 vastaan lähtee Lukko hakemaan kavennusta. Kainulainen kääntää maalille. Gabriel Fontaine. Reipas 2 minuuttia jäljellä kolmatta erää. Fontaine pelaa Niklas Ylintalolle. Fontaine viivalle. Matthew Abt. Ja Fontainen ohjaus kulmaukseen. Sinne menee Ylintalo kamppailemaan. Kalpa pääsee väliin. Vippaa kiekko suoraan omaan vaihtoa vain liikkeelle. Ja tasapelialoitus tästä tulee. Lukko sieltä kiekon löytää. Veto lähtee viivalta Grannilalta. Ja sitten otetaan miehistä mittaa maalin edustalla. Mattilan veljekset kamppailevat kulmauksessa viimeiset sekunnit kellosta.